Kuuntelkaa hei kaikki. Mun nimi on SM Lavish, I love New York, and Buddha. The shoes. Okay. Galatasaray. I love Kurdistan. Kuuntele. Sinä, joka katot tätä ilman, että sä tilaat. Like, what you Katso äifittiin. Kurdi, Johnny, Kuinka tää menee oikeesti? Ei tää. No, fucking hell. Tänään teet sun lantia alkaa sun polkisti. Tänään meillä on Jumbo. Nyt me mennään kyllä kuluttaa rahaa. Okei, mennään nyt hakee. Oikeastaan mä menen. Tässä on I love blah blah blah. Sponsored by I don't know, sponsored by I don't know, sponsored by I don't know, sponsored by Stay! Perus bro, haluais kertoa mitä sulla tänään päällä? Me nähdään sulla on suomiruotsalaisten lempitakki päällä. Ai, arve! Why always me? Tervetuloa Lifein Castin pariin. Tänään meillä on vieraana... Vittu! Ketäkö? Oliko toi liikaa? Ei, toi kussia. Taulusta, ei mitään. Tervetuloa Lifein Castin pariin. Ketäkö meillä on tänään vieraana? Teidän pitäisi jo tietää. Venä, broidi. Nimestä tulos iso, sitä on mahdotonta stoppaa. Meillä on Jambo! Joo. Mitä sä opit ton? Broidi, mä oon low-key fanboy. Okei. Low-key fanboy. Okei. Miten sä oot asettunut tänne Helsinkiin? Kun mä kuulen, että sä olit Turusta päin. Joo, mä oon siitä Turun vierestä niinku vähän pöndeltä. Hyvin. Okay. 2 vuotta mä oon ollut nyt. Nyt vasta alkaa vähän olla silleen, että tää hälinä riittää nyt. Okei. Et vähän haluaisin jonnekin pöndel, tai niinku pöndemmäs, mut niinku Helsingin lähellä. En mä oikein keksi mitään alueet. Ehkä joku Espoo. En mä tiedä onko sekään sit. Niin. Kun pitäis asua ennen kuin tietää, mut sit sä voit tietää vaan niin, että sä asut. Jotenkin se on niin semmonen sama kupla, tää Helsinki, Vantaa, Espoo, että riippumatta missä asut, niin se on sitä samaa. Niin. Mä oon kyllästynyt niin, oisko äijällä heittää yksi ja sit jotain vittu, ihan jotain, en mä edes tiiä. Toi kuulosti Sörnäiseltä. No siis mä oon about just siinä. Okei, no niin. Ja sit musta on vähän tullut tämmönen, että mä en poistu kotoa kauheasti. Niin, okei. Niin Tuleeks kuin usein nyt keikkautuu? Kyllä melkein joka viikonloppu. Okay. Nice. Mikä sai sut ylipäätään muuttaa stadiin? Oliko se ura? Joo, ura. Joo. Ja. Se oli just silloin korona-aikaa. En mä tiedä, kai me oltiin päätetty se vähän ennen koronaa, mut sit siinä kesti tietty joku vuosi säätää ja sit just silloin korona-aikaa tultiin. Okay. Se natsas kyllä. Kyllä. Tuli kaikki linkit ja sun muut. Kun ei siellä Turussa oo oikein silleen, et sä tiiäks tutustu. Niin, todellakin. Kun ei siellä oo kaikki levyyhtiöt ja kaikki on täällä ja kaikki artistit tuntuu. No Jyväskylässä on kyllä paljon hyviä kans, mut suurin osa on sit tässä. Niin, Tampereeltakin tulee mieleen vaan Kosti ja Jami Faltin. Kyllä. Kyllä se varmaan on silleen, että Helsingissä, tai silleen, että noikin tyypit, jotka on siinä Tampereella ja Turusta, niin ne tulee aika usein silleen joku tänne stadiin. Joku keikkaille, hommia, äänittää, mitä olikaan. Mut sekin vois toimia kyllä. Ai sillä, että asuu muualla. Niin, mut vittu on se kyllä sit ei tuu enää. Sit vaan floppaa. Ukko muutti Saloon ja sit se vaan floppas. Kyllä. Niin. Siinä olisi aika paljon reissaamista loppujen lopuksi. Niin, se on ihan ehkä hyvä olla tää hälinässä sittenkin, nyt kun miettii. Mut jos vähän pääsis niinku pois tosta ytimestä. Niin, auttais vähänkin. Niin. Tiedätkö, aina kun sä tutustut ihmisiin, niin, tai sille, että kuulet niistä ekaa kertaa, niin se on aina se, mitä ne tekee silloin, mikä leimautuu siihen ihmiseen. Niin esim, kun mä kuulin susta ekaa kertaa, niin mä kuulin Joovain kautta. Joo. Niin mulle sä oot niinku se podcast-ääni, joka räppää. Joo. Ja monelle se varmaan on se. Ei kun silleen, tiedätkö, ei, mikä tulee mulle ajatus, se podcast-kaveri, joka niinku räppää. Ja sit niinku toi on vaan silleen, että sä et varmaan enää, sä et pidä itseäsi niinku mikä podcastajana. No en mä silloin kun sitä tehtiinkään, niin ehkä silleen. Et pitänyt. Ei musta tuntuu, että mä olin se huonoin meistä 3. Mä olin vähän se, kun pitää ottaa serkkumessiin, tiiäks. No. Niin. Kaikki käynyt toi tilanne. Joo. Mut mä olin ihan innois. Mut siis mun pointti, siis mun arvo sen takaa oli se, että mä tein musaa ja sit mä olin silleen, että mä voin promoa
tätä kautta. Niinku. Joo. Ja että fanit pääsee lähemmäs mua ja niinku kuulee mua ja näin. Sitten vielä kun oli se korona tosiaan, että ei päässyt keikoille tai mihinkään. Mut sit jotenkin siitä tuli niin semmonen iso juttu, että sit musta tuli niinku podcastaa ja niin sit se piti vähän niinku lopettaa myös sen takia. Mitä sä tarkoitat tolle, että piti lopettaa? No koska niinku sanotaan, että mun musa on top 200, mut meidän podcast oli top 5. Niin sittenhän mut just tiedetään ekana niinku podcastajana, niinku sullakin. Että podcastaja, joka räppää. Niin. Kun mun pitäisi olla se räppäri, joka tekee välillä podcastia. niin. Tai Tai tää päin. liittyy ihan vaan sun omiin prioriteetteihin. Et Joo, sä haluat enemmän niinku näkyy räppärinä. Joo, siis en mä halua olla. En mä missään vaiheessa halunnut olla podcast. Se oli meidän niinku koronaprojekti. Niin joo. Sit tuli Lisää näkyvyyttä. niin, ja just silleen, tiiäks, Niin, vittu, niin. mä menisin syödä oman pääni niinku himassa. Niin, ja sit kerran viikossa pääs näkee frendei, puhuttiin paskaa 2 tuntia ja Kyllä. lyötiin se YouTubeen. Ei mietitty se enempää. Sit kohta on tämmönen kauhea vittu. Niin, et Se buumas. Kela kun buumas. buumaa, luvut nousee ja tää ei oo silleen... ei se ei pitänyt mennä näin. Mut se oikeesti asiat, missä sulla on pieni resistanssi, niin ne yleensä niinku toimii eniten. Kyllä. Et kun sä et väkisin yritä silleen, nyt on pakko tehdä hyvä podcast. Legit on totta. Se on totta, Jep. joo. Niin. Pitää ottaa niinku rennosti. Se oli vähän niin kuin meillä alussa. Me yritettiin kauhean kovaa. Ne ekat 10 jaksoa me ei edes julkaistu, koska me yritettiin niin kovaa, että Niin, monta te ootte julkaissut? tää on 11. Ei kun mä naurin, kun sä sanoit vaan, että ekat 10 jaksoa, sitten tää on muuten 11. Ei, mutta siis Vähän ei. Tää on 11 julkaistu. Niin. Silleen, että me ollaan julkaistu Joo, joo, 11, mutta yhteensä me ollaan tehty... Sä oot meidän ensimmäinen. Ei. Pussi tolleen vittu. Ei, kun meillä on 10 niinku ei julkaistu. Joo. Venä. Tää on toinen vieras though. Tää on 3. vieras. Ai vittu. Fisu on ollut. Et sä pidä Molly vieraana. Jom. Tässä on 3 Joo, vittu. tää on 3 vieras. Ei, ottakaa rauhassa. Mä kirjoitin matikan ylppäreistä. Joo, ei mennyt Mä en tiedä, miten mä pääsin läpi. Vittu. Mut siis joo. Siinä tulee just se esiin, että jos yrittää kauheasti, niin ei siitä tuu mitään. Yritikö te sit, oliks te niinku jotenkin kauluspaidat päällä? Vitu fiksuja. Joo, Siis te ootte fiksuja, säkin oot ihan fiksuja. Kato sekin. En Brady, tietsä? Ei, mut siis tiiäks, Niin. kun mä ajattelin, että täällä on just semmonen niinku vitu jotenkin semmonen. Onks nähnyt se video, niin, kun Travis Scott avaa ovea, sillä on jointtisuus. Onks nähnyt se vitu meemipoja? Joo, mä näin sen. Mä tiedän, miten se meinaat. Tervetuloa tänne meidän kanssa. Mä okei. Ei, siis meillä on, tiedätkö, siinä on syy, miksi niitä ei julkaistu. Joo. Tiedätkö, meidän ura ei olisi varmaan lähtenyt siitä. Andrew Tate jakso. Ne oli vähän semmoista niinku cancel. Onks teillä Andrew Tateista joku? Meillä on yksi. Ei se, itse asiassa on, joo, mutta sitä ei voinut julkaista. Ei tietsä. Ei sen takia, Olitte tää semmoset Ei, Tate number one. ei me oltu mitään semmosia Top G-äjiä, mut siis... Älä me ei puhu haluttu, paskaa. me ei haluttu niinku leimaantua just Äijä semmoseksi. meidän tois kans cancel. Puhukaa ihan omista, puhukaa, tiiätkö, mut siis me ei haluttu leimaantua tommoseksi, tiiätkö. Me haluttiin Miksi te semmoista... haluaisitte niinku leimaa? Semmonen, tiiätkö, hyvä vibe, tiiätkö. Joo, vibe vaan. Vibe silleen, Teillä on hyvä vibe. että me niinku sanotaan, että sä oot himassa, sä voit kuunnella meidän keskustelua ja se tuntuu siltä, että sä oot niinku tässä mukana pöydässä. Niin semmonen vibe olisi ollut hyvä. Mutta jos me nyt lähdetään heittää tommosia, tiiätkö, ei Vahvoja mielipiteitä. Vahvoja mielipiteitä. Joo, miksi me heitettiin jotain tyhmiä mielipiteitä asioista, mistä ei kukaan pyysi niinku meidän mielipiteet siitä. Niin. Tavallaan. Mut persoonaa pitää kyllä just olla. ja Pitää niinku olla, mielipiteitä. pitää. Mut Joo, just Pitää joku- aitona homman Joo, kuitenkin. mut joku Top G-juttu, se on vaan... Niin se on- Se on semmonen, tiiäks, ampiaispesä. Se on. Se on niinku asia, mikä jakaa mielipiteet niin paljon. Niin. Se on vähän riskialtista mennä niihin asioihin. Jep. Tai sit just joku uskonto tai... Niin joo, miksi me halutais? Se on totta kai hyvä, että herättää mielipiteet, niin. mut semmoista niinku syrjivää. Niin, just tommoista. Se ei Ei oo me hyvä. haluttu tommoista. Mä tiedän tommonen edgy myy. Tiedätkö, Niin, se myy aina. ja jos sulla on jotain, niin... Ja seksi myy. Joo. Joo, kyllä. Muista. Joo. Haluuks te olla sit niin, tai onks teillä niinku semmoset tavallaan Just toi. top level tavoitteet tai sillä, että haluatte olla kovia äijä podcast juttuja, Kyllä. isoja diilejä ja
Kyllä se olisi tavoitteena, kyllä. Koska me ollaan niin 3 ihan erilaista ihmistä, hiffaat. Joo, me ollaan niin 3, me kaikki täydennetään toisemme ihan eri tavalla. Kyllä, että silleen niinku meillä on hyvä balanssi tässä meidän niinku persoonassa tällä. Joo. Erilaisia persoonoita. Kyllä. Persona. Mut ei siinä alkurupattelut siinä. Lähdetään päiväaiheisiin. Haluatko sä aloittaa vaikka? Vittu. Meistä mun kuuntele. Sulla ei ajankohtainen aihe. Mulla vittu vasta. Se puhuu 10 eri aiheesta. Nyt sä haluat sä aloittaa. Tää on mielenkiintoinen. Tai siis mä oon tässä pitkälti siksi, että sä olit just silleen, että mä oon kuunnellut teitä. Ja sit, bro, mulla oli semmonen kela, tiiäks, vittu meidän jutut on, tiiäks, vittu ne on sairaat. Kuka ei jauha paskaa tällaista? Mä olin, että joo bro, että mä oon tulossa. Tehdään täällä. Oliko hyvä myyntipuhe? No ei, mut sit läpi. Ei, miten se vittu on? Mä pidän asiat aina suoraan. Niin. Mä sanon rehellisesti, että tiedätkö, meidän podcast on vähän leijä, tiedätkö? On. Eli, tiedätkö? Se on se itsevarmuus. Tää ei istuu tässä. Tiedätkö, sä sait sen. Joo bro. Sit sä tekstaat vielä vähän silleen, kun sä puhut, että sä laitat vaan yhtäkkiä tiiäks caps lockilla jonkun. Jo. Sitten mä olin vaan silleen, että tää on hullu äijä. Joo. Tiedätkö, ja varsinkin, tiedätkö, kohta kun... Tiedätkö, mitä enemmän comfortable ollaan homman porukoiden kanssa, niin sit tulee sit kuvamateriaalia kanssa, tiedätkö? Ei, wow. Mä en tiedä, miten se meinaa, että on. Ei, tiedätkö? Mä oon vaan sellainen äijä, että oikeesti mua ei kiinnosta, tiedätkö? Mä tykkään lähettää viestejä samaa, mitä mä puhun. Mä oon tosi äänekäs henkilö normaalisti. Tällä hetkellä mulle mut shit mun äänekäs, tiedätkö? Me ollaan kaikki ihan erilaisia. Muus ja ADHD juoksija ketä juoksee koko ajan. Sitten meillä on tossa lyhyt ääni. Jokaisen pitää aina olla se lyhyt ääni. Niin se sanoi tosi puhelimessa. Joo. Henkilökohtainen. Henkilökohtaisesti. Sitten mä sanoin, että me oltiin kaikki samanpituisia. Sitten on jo vaan hetken hiljaa. Ja jatkaa se juttu. Mutta enemmän meillä on yksi lyhyt äijä, tiedätkö? Bro, se on aina. Jo ennen tätä jaksoa tänään, ennen kuin me edes päästiin kuvaamaan. Joo, mulla meni viimeinen tippa. Mä rakensin. Hamsa sanoi, että nyt loppu lyhyt vitsit, muuten mä kasvan. Mä kasvan oikeesti. Minkä pituinen sä oot? Niin, sitten minä kiehtyisin. Niinhän sitä kovasti luulisi. Kyllä, ei. Koko maailmalla. 173. Hamsa on tietsä. Joka on muuten yli keskiarvon. Maapallon Ai maapallon. Joo, mä tulin just Indonesiasta, ei olisi kovaa huutaa siellä. Mä olisin tekijä siellä. Mä olin pitkä siellä. Mä olin ihan vittu tiiäks pimeä kadulla vaan kaikki pelkäämään. Mä tulin Suomeen, sit mä jotain. Joo. Yläastelaisia kattoo silleen, tiedätkö, FYI, siis niinku, jos otetaan kaikki 8 miljardia, niin keskiarvo miehillä on 171. Sulla on sope pitus, ei haittaa. Sulla on söpö. Joo, sä et ole lyhyt Hamsa. I'm good. Sä oot söpö. Ehkä pitus. nyt tässä Mutta äijä näyttää Davilta vähän. Sit sulla on just toi Cashmere by tästä. Mä oon saanut okei toi käsijuttu joo. Mä oon saanut Bryson Tilleria aika paljon. Siis koko mun elämä. Ei kun stadissa on yksi äijä, kun näyttää ihan Bryson Tillerilta se jossain. Ei. En mä muista nimeä. Näyttää ihan Bryson Tillerilta. Ja sit yksi äijä näyttää tuolta Lil Nas Xltä. Stadis. Teidän pitäis kaikkien kokoontua. Pitäis tehdä Lil Nas X, tuo Willy. Tuo Willy, tuo hiteläinen. Mä tiedän kun se on. Joo. Mä tiedän. Paitsi sillä on vaan parta, eiks niin? Tyyli. Joo, sillä on parta, joo. Joo, mä tiedän kenen se Tekeekö se puhuu. musaa? Tekee. Joo. Se on se. Idäskö löytyy kaikki musatekijät ja kaikenlaiset, tietsä? Mä näen miten sä teet. Mitä mä tein? Sulla oli se aihe. Mikä aihe? Eikö sulla ollut... Missä sä puhut? Tiedätkö, me ennen kuin tultiin tähän, me ajattiin meidän aiheet. Joo. No niin puhutaan nyt. Pysyykö te semmoses? Ei ikinä. Ei ikinä. Ei se on mahdollista. Joo, ei ei mennään flowin Niin kanssa. sano vaan eka juttu, mikä tulee. Me kuunnellaan. Eka juttu. Autokeissi. No niin, nyt semmonen Kilsoi. We're doing the miles. Joo, ei, rehellisesti bro, mä haluan tietää, että kilsoi biisi. Se on vaan Killsoi, mut Joo, sorry. Bro, Iltalehdet kaikki alkoi fiilailemaan teidän hommasta. Kyllä. Oikeastaan. Supportti näkyi siellä. Joo, support näkyi siellä hyvin. Vähän näkyvyyttä sieltäkin. Joo, okei. Mä en oo nähnyt mitään. Jotta. Joo, ei. Häh? Mä en oo huomannut. Oikeesti? Mitä mä kuulin, niin se oli yksityinen alue, missä se ajettiin. Yksityinen alue? Se silta oli yksityisessä käytössä vielä. Mikä ajettiin?
Mistä te puhutte ees? Mä en esitäkään tiedä, mutta se on sellaista, että me Niin puhutaan... se, joo. Noi meni nyt liian pian. Joo. Äijä tuli mun puolelle. Äijä kun on Mä olen aivan Media trade. Niin se autokeissi. Joo, siis... Joo. niin, se autokeissi. Niinku, miten teille tuli mieleen, että Vladis menee auton päälle, sä oot siinä vittu kuulisti, sit toisella puolella on joku ottaa video. Miten teille tuli mieleen? Se oli Kledoksen idea. Anna mä arvaa, liikkuuko sul päässä silleen, että vittu jos tää lentää nyt täältä? Siis Ei, se oli aika safe. Se oli oikeesti, ei se ollut niinku... Joo. Ei se siis... Ei siinä ollut mitään. Enemmän mulla niinku... Tommosis just se, että tiiäks... Et vittu jos tästä tulee joku keissi. Ja sit siitä tuli ihan vitullinen keissi. Kyllä, ihan varmasti. Niin. Mä olin vaan siinä etupenkillä ja vöis ja mä olin silleen, että no jos sä haluut niin tee. Tiedätkö, että tää sopii kyllä äijän juttu ja mä oon niinku let's go. Mut niinku, se oli Kledoksen hullu idea. Se oli leijan näköinen. Se oli siisti, joo. En mä tiedä, siinä olisi ehkä just pitänyt funtsista just, että se on huono esimerkki ja että junnut saattaa tehdä jotain tyhmää, mut Kledos mainitsi asiasta just, että se ei halua nähdä mitään tyhmiä videoita tai mitään. Niin. Mä mietin vaan just se, että kun nyt kun on se TikTok-promo käynnissä, minkä video se teki, että rahaa jaossa. Joo, se arvotaan. Niin kunhan kukaan ei lähde tekemään sitä samaa. Niin, tai et se ei halua nähdä mitään dumb shit. Niin, se on hyvä. Kun ei toi, tiiäks, jos se olisi ollut musavideo, niin sit kaikki olisi ollut hyviä. Niin totta kai, kun siinä on se niinku semmonen stuntti vähän. Niin, ja nyt kun se oli vaan... Ja sit mä en tiedä niinku... En mä tiedä, olis mä jotenkin väsynyt tai jotain, ei mulla niinku käynyt mielessäkään, että siitä tulisi joku niinku Mä ajattelin, että jos se me, tiedätkö silleen, jos ei tässä nyt, jos ei nyt poliisi pysäytä, niin all Gucci. Mut sit totta kai, kun se julkaistaan nettiin, niin sit poliisi kattoo ja silleen, bruh. Niin. Ei voi... Tuliko Kledokselle mitään tosta? Kun mä olin kuullut jotain liikenteen vaarantamista. Jotain semmoista kuulemma. Tuli jotain meininkiä, et joo. Kuulemma ei mennyt läpi se, että se on green screenillä tehty. Mikä? Green screen? Sanoin siellä. Kela mietti, jos meni sanoa, että on green screenillä. Ei tapahtunut oikeesti. No siis käytännössä sitä on niinku manipuloitu sitä videoa, koska siinä on sumennettu rekkari. Okei. Musta tuntuu, että jos toi menisi niinku tosi pitkällä, niin se ei toimisi todisteena. Koska sitä niinku on manipuloitu sitä kuvaa. Okay. Mä en ihan tiedä, miten se toimii. Niin. Pitää katsoa muutama Suits-jakso, niin ymmärtää. Tyyliin. Mut musta tuntuu, että siinä voisi löytyä joku tämmönen porsareikä. Kledos voi kommentoida asiaa. Niin joo, totta kai. Toi oli vittun sairas. Sillä tavalla mä meinaan sitä, että toi oli hullu publicity stunt. Joo, sama. Julkisuuden, mikä se on? Publicity stunt. Suomen kielessä. Julkisuustempaus. Niin. Oisko? Niin kai. Julkisuustempaus. En mä tiedä, oliko se... Close enough. Niin. Ei se ollut edes se pointti. Se oli vaan silleen, että tais siistiä. Niin, niinku silleen kiusoi. Joo, et silleen, ihan, kai se on hyvä. Tai niinku, mä en halua tommoista näkyvyyttä. Että mä oon tehnyt jotain tyhmää. Mä olin niinku turvavöissä. Ja strapped up. Se näkyy, sä teit vaan sellainen pikkus ikkunasta, tiedät te. Mä en oo mukana, sun pakotettiin. Mä räppäsin näin. Sä oot vaan siis sivussa vaan teet sun omaa juttua, sä natsaa, tiedät sä. Mut muutenkin sun biisissä mä oon huomannut, että sä vedät ne aina very laid back. Sä oot laid back person. Mä huomannut. Mut se oikeesti leijaa kuulostaa. Tiedät sä, kuulostaa oikeesti tosi leijaa. Mä oon vasta alkanut kuunnella sua mä oon rehellinen suoraan, tiedät sä. Sanotaan 2 kuukautta taaksepäin, tiedätkö? Kun hauskinta oli, me lähtiin blokeen, mä en tiedä, jos sä muistat. Me lähtiin blokeen. Mikä päivä? Mä olin... Mä tiedän, tiedätkö? Kaikki oli semikorkealla. Joo. Bro. Lähtiinkö me silloin? Mä en tiedä, koska mä en edes muista, mistä puhuttiin. Mut tiedätkö? Joo, tiedätkö mikä se oli? Sitten Park Stage. Se oli Park Stage. Sitten puhutaan tälleen. Sitten siinä oli MDS, sä tiedät se tuottaja. Joo. Sitten siinä oli se Park Stage backkari. Tiedätkö, se vähän niinku sisätila. Sitten me oltiin siinä. Mä en tiedä, miten me puhuttiin. MDS selitti, että mä olin näyttelijä, tiedätkö? Selitti sulle, että mä olin näyttelijä. Mä muistan tämän jotenkin. Eiks niin? Mulla oli punainen fitti. Williamin backarilla. Oisko? Voi olla, niin, joo. Sä olit näyttelijä. Joo, mä olin se näyttelijä, joo. Niin. Sitten me vaan kätiltiin tälleen. Siitä mä muistin. Mä muistan tämän jotenkin. Joo.
Enkä mä sano mitään tyhmää. Jumbo vaikuttaa ylipäätään semmoiselta reilulta. Tosi laid back. Jep. Mut siis kattoo se sun... Mulla vaan tuli tietysti tällainen fiilis, tiedätkö? Kuten mä äsken sanoin, niin mä tunnen sut enemmänkin siitä podcast-puolelta. Ja mä en oo silleen tarkemmin seurannut sun musiikkiuraa, kunnes sä blow uppasit. Niin olit se semmonen, tiedätkö, yhden yön menestystarina vai teit sä pitkään musiikkia? Miten sun niin meni toi sun musiikkiura? Koska mun silmissä koska mun silmissä se näyttää siltä, että tää äijä vaan yhtäkkiä blow up. Vähän niinku mitä Lil Nas X blow up siitä Old Town Roadista. Että sä vaan yhtäkkiä, tiedätkö, yhden yön yli tapahtui kaikki muutokset. Ja sit siitä ylöspäin Ei sulla ollut tollasta? Ei, siis kyllä tossa on niinku, mitäköhän mä oisin 6-7 vuotta tehnyt musaa. Perke. Solo, mitä mä valestelisin? Jos nyt on 2023. Kamera zoomaa naamaa. Ehkä 5 vuotta ehkä tätä mun soolo-juttua. Ja sit oli tossa niinku uusi luukku EP, eka sinkku, oli mun eka niinku top 50 charttaus. Se meni johonkin 30. Ja sit sen jälkeen niinku sinkut on mennyt. Mut sit se ei nabba oli niinku vähän överille. Se oli se katalisti niinku. Blow up. Siihen tuli se TikTok-hype. Niin. Se oli ihan niinku sairasti. Ja sit se meni ykköseksi ja oli viikon ykkösenä. Niin sit tiiäks, onhan se tosi paljon isompi näkyvyys. Totta kai. Niinku muut. Miten se muuten kävi, että siihen tuli Villikalle messiin? Et otit sä siihen yhteyttä? Joo, tai siinä oli niinku... Oliko se niinku samanlainen yhteydenotto, mitä tässä käy? No pitkälti itse asiassa sit kun sieltä tuli niinku yhteisön tutun kautta vihreät valoa. Ja sit siinä oli, se oli vähän niinku siinä välikätenä silleen. Sitten mä olin vaan, että voisikohan niinku Ville vaan niinku soittaa. Ja sit se oli, että joo, että eiköhän. Ja sit se antoi sun numeroa, sit mä soitin sille FaceTimeen. Mut sehän meni tolleen. Niin meillä meni just. Tolleen se oikeesti menee tosi paljon. Joo, legit. Puhuttiin musiikista ja vähän niinku sen luomisesta. Niin mietit, miten sulla se lyriikka, tai millaiset rutiinit sulla on, kun sä kirjoitat biisejä? Onko se silleen, että sä vaikka kirjoitat laineja, mitä sä tuut kokeille studiolla, vai enemmän, että sä menet studiolle, heität freestylia, katot mikä toimii? Mikä on sun rutiini? Se on vaivausta enemmän, eikö se ole? No meillä on aika silleen, että me tullaan niinku... No, mä mietin aika pitkä, mulla on niinku levyn konsepti, vaikka nyt on vapaa. Ja mulla on se konsepti, ja mun tuottajat tietää. Ja jos mä menen uuden tuottajan kanssa, niin mä selitän siltä konsepti. Niinku ehkä jopa siinä puhelimessa ennen kuin mennään studioon. Niin sit tiedetään tavallaan, että molemmat vähän tietää, että missä mennään. Joo. Ja sit mä tuun studioon, ja sit voi olla, että kuunnellaan jotain niinku niitä vanhoja biisejä, mitä ollaan tehty, tai sit jotain vitu Drakein biisiä, mikä on leija, ja vähän niinku fiilistellään sitä vibea ja näin. Ja sit mä annan tuottajalle aika niinku loppujen lopuksi vapaat kädet lähteä tekemään, ja tuottaja antaa mulle vapaat kädet lähteä kirjoittelemaan. Ja sit se niinku etenee ja kasvaa yhdessä. Mut mulla tärkein siinä kirjoittaessa on, että mulla on niinku tavallaan se title. Eli se pääotsikko, niinku biisin nimi tai joku vaiks aihe, niinku koiranpentu. Et sit mulla lukee siis se koiranpentu ja sit mulla tulee siihen, että no voisiko sen koiranpennun nimi olla Tomi. Ja sit no minkä värinen, ja tiiäks vähän silleen kuin niinku joku ajatuskartta. Just sanomasta. Mut tästä voi syntyä biisi. Niin voi. Helposti. No siis joku Leevi Antti Liivingsin biisi voisi hyvin olla joku Tomi-niminen koira. Ja sit se on tiiäks, ei se oo mitään rakettitiedet. Ja sit se vibe ja se flow. Ja niinku se, että millä swagilta nää mennään, että onks mä vitu just flegmaattinen ja löysä vai onks mä vähän silleen räkätäkä, häkätäkä. Kaikkea tota. Oot sikin miettinyt räppää tuolleen räkätäkä, hiffaat sellainen, että silleen drillityyli. Yksi päivä sä herät, Jump drilli, hä? Kela, et ne voi mua stoppaa. Ajan autoon, mä en stoppaa. Toi oli sairas. Kyllä mä haluisin räkätäkä, mut sit kun mä menen mikkiin, niin se on taas... Tuleeko silleen paineet silleen, että sä oot silleen, hei tänään minä tekee räkätäkää. Sitten frendit on silleen, joo räkätäkää. Se menet mikkiin, sit oot silleen, että... No niin. Kyllä, niin. Ei sitä räkätäkää sieltä ikinä sit tuu. Ehkä mä voin teillä omistaa yhden. Rehellisesti. Life in cast. Mä oon räppäsi reisti, man. Mut hei, heität sä adlipsejä sun biiseissä yleensä? Heitä.
Se on mun lemppari juttu, kun Mikä pääsee on go to? Ehkä yeah. Okay. Tai wow. Niin. Mut se Jotkut pitää on äsken. creative silleen. Mä tein kerran biisi, vittu se muista äänet. Mä pistin Siis sit se on silleen, sä ei sano, pistä adlibs. Se biisi tulee ja mä sanon, mitä vittu mä sanon? Haa! Mä huusin siihen tietoon, haa! Ei, huuda vaan Mikki, anna aina kaikkea silleen. Mut bro, äijä rap oikeesti, se on Salahista pitäis vaikee. tulla niinku ammatti niinku adlippaa. Jumala mä pystyn, Legit sä pystyt. Joo, ei, miksi ei? Ei, bro, tietsä. Offsetkin, silki on oma, tietsä. Silki oli. Ne voi olla mitä vaan. Ne voi olla ihan mitä vaan, mut jotkut ihmiset, niillä tulee niinku normi puheessa adlib. Niin, Siis jotkut ei voi olla silleen puhumattakaan, silleen, no silleen, joo, se teet, minä en, Tuo diipi. mä tiedän, säkin oot joskus tolleen. Tuo diipi. Se on deep, se on Sala deep. päästeli jotain ihan outoja ääniä. Joo. Yhtäkkiä. Mä en tiedä, päästin mun koutoon ääni puhelimessa. Joo. Mitä vittua ei? Ei mut real talk äijä oikeesti. Meillä on tämmönen... Siinä tiedätkö, niin. pitää yllättää, tiedätkö. Never know them. Syyt on, bro, jos sä oot liian samanlainen kuin muut, niin sit sä et saa sitä, tiedätkö, ihmisten katseita. Niin mä oon huomannut, kun mä oikeesti oma itteni, ihmiset oikeesti respektaa sitä hiffaa. Todellakin. varsinkin- Reilisti mä rakastan sun persoonaa. Joo, mäkin rakastan sua, bro. Thanks bro, thanks. Tiedätkö, kun me ollaan tekemisissä, ei oo yhtäkään päivää ollut, kun mä en oo niinku revennyt. Ja sille ei ollut hauskaa. Mä muistan Se on aina- tärkeä. Se on tärkeää, että on positiivinen meininki Muistatko tekemisessä. aina ennen kuin me ei saatu podi käyntiin? Siis legit. Tää ei oo, tiedätkö, pistää energiaa siihen. Joo. Niinku ilman Salahin energiaa tää ei ees mitään. Mä en tiedä. Mut älä innostu. Senkin keppiperse. En mä innostunut mistään, mä oon vähän normaali äijä. Mä oon normaali Aina äijä. tarvitaan Love se it, yksi, Love joka niinku, tiedätkö, niinku se, joka sytyttää sen langan. Jep, Salaho energia. Ei siinä. Vittu sua. Kiitti bro, mä ei. No me. Häh? Jee, me. Mä haluan olla yksi päivä artisti. Voin mä olla yksi päivä artisti. Yksi päivä. Mikä Yksi päivä mä haluan olla artisti. Yksi päivä blogien päälava. Häh? Bro, mä päivä. olin siellä, bro, mä sheikkasin, kun mä... Eli, mä katsoin Swing. Oliko se siellä? Joo, mä olin siellä. Mä näin kaikki ne hullut esinnykset, bro, Ai silleen ei esiintymässä kuitenkaan. Mitä mä esiinnyin siellä, bro? Mä olisin hyppinyt siellä lavalla. Adlib, se ei mitä hittaa. Häh? Mä haluan kyllä yksi päivä vlogaa, oikeesti vlogaa, että mä meen sellai keikalle muuta mikki. Joo. Mä vaatin, että se heitä adlibseen rehellisesti. Yksi kyllä päivä. Ei hitto. En mä tiedä, onko se artistijuttu sit tiiäks. Se... En mä tiedä, mulla on ikävästä, kun tiiäks, kaikki on vittu epävarmaa, sit sä vaan grindaat ja sit sä oot silleen joku päivä, tiiäks. Mun nimi on tuolla. Ja sit Nyt se on siellä. Niin, ja sit se on siellä, sit sä oot silleen, oh shit, Blockfest. Ja sit, tiiäks, nyt mä oon vaan silleen, että ensi kesä vittu pitää muistaa nukkua ja tiiäks, levätä, että mä selviin tästä elämästä. Tai siis tiiäks, se hohto katoo vähän niinku mistä vaan. Totta kai sit, kun ollaan blogeilla, tiiäks, ollaan keikalla ja niinku on yksi rommikola ja niinku, sit se on sairas, mut sit niinku, ei se on niin ehkä. Tai just jos sä näet jonkun ammattilaisjalkapalloilijan ja sä näet se hohdon ja näin, mutta tiiäks nää ajat stressaa, että kestääks mun polvet, taas pitäis treenaa 7 päivää viikossa, bla bla, ei oo aikaa mun perheen, bla, tiiäks kaikki noin, sä näet niin paljon niitä eri puolia. Mut yhden päivän vois olla tosi kiva olla artisti. Yksi päivä, joo. Miten sä reagoisit nyt, jos sä saat tietää, että sä vedätkin tänä vuonna blogien päälavalla? Oisko sulle semmonen pikku kuumotus? Sä tuut vetää, bro. Mä sanon nyt sä tuut vetää. Ei ehkä päälavalla kyllä vielä. Mulla on fiilis, sä tuut vetää. Sanotaan, että sun nimi lätkästään sinne päälavaan, niin kuumottaisiko vähän? Joo, kyllä mä soittaisin Kallelle ja sanoisin, että onks tää nyt se juttu? Joo. Mut siis, miksei? Niin, jep, ei mut Se on pikkuhiljaa. tavoite. Joo, totta kai, mut sinne noustaan. siellä pitäis olla niinku, Joo. pitää olla vähän raketteja, tiiäks. Niin. Tälle joo. Mulla esim. Huomasitteko te, mitä kävi viime vuonna Ruissis? Siellä oli se, mä en muista sitä kaverin nimeä. Ramses 2. Ramses. Se oli mun jälkeen. Se oli, siis ja sit pikkulavalla. se pikkulava, ja nehän ei varautunut tähän. Siis se oli ihan täynnä, ihan täynnä. Sitten se, mä en muista, lopetettiinko se kesken? Joo, se oli pakko, koska se oli niin packed. Kelaa. Siis pikkulavalla veti niinku yleisön, se massa oli varmaan jotain sitä rantalavaa kohta. Jep, mut
Jep, mut niin. sit kun miettii niinku sitä artistia, kun se on niinku uusi tulokas ja näin, niin. Sen pitää olla siellä pienellä lavalla. Se pitää. Mut sekin Mut on sama jännää. Pehmo aina Jep. kans. Niin. Toikin, vaikka se oli niinku tulokas ja tälleen, se oli mun mielestä 2017 blogit, kun Migos oli telttalavalla. Niitä laitettiin telttalavaa. Blogit vai ruissi? Blogit. Onks blogeilla joku telttalava? 2017. 2016 tai 2017, jompikumpi. Okei. Siinä oli semmonen telttalava. Oikeesti? Juu. 17 joo. Siinä oli niinku päälava, sitten tuli telttalava, mihin Migos laitettiin. Se oli ihan täynnä. Se oli just silleen niinku ihan täynnä. Muistan se, Ei siellä tehty ei pystynyt liikkuukaan. Siis, Kaikki oli tiedätkö niin mikä oli hauskaa? Mä yhdessä vaiheessa oli niin, tiedätkö, aasta. Mä nostin jalat hetkeksi ilmaan. Kun se niinku, yleisö liikkuu siihen oikealle vasemmalle. Mä nostin molemmat jalat ilmaan. Mä liikuin ilmasta. Se oli oikeesti aasta. Se oli niinku packed. Joo, mut tolleen se kuuluu mennä just, että et se mesta on täynnä. Ja sit siirrytään isompaan. No joo, no siis Koska just ne päälavat on semmosia, että sinne mahtuu, tiiäks, vittu Joo. puolet Suomesta. niin, sinne ei tehdä vitusti silleen, että niinku merikunno siellä. Jep. Toi kyllä, jos miettii esim. Just viime blogit, Kledoksen keikka. Respect. Kledos Joo. osaa oikeesti Se oli räjäyttää mestä. sairas. Se oli oikeesti kova. Lavan puolet vielä näkee, tiedätkö, se oli sairas. Se oli ihan sairas. Jep. Jep. Se Se oli on hyvän Starboy. näköistä. Olit sä junnuna silleen shy vai olit sä silleen enemmänkin semmonen outgoing? Kyllä mä olin tosi outgoing. Sä oot ollut aina. Joo, semmonen ratchet suusa. Mitä Jonnet? Siis joudut sä ikinä ongelmiin? Kiusattiinko sua ala-asteella tai mitään? Tai olit sä kiusaaja? Mun mielestä sä olit Sä kiusaaja. olit kiusaaja. Sulla on rento äijä. Sä oot rento äijä. Sä oot reilu äijä. Sä Joo. vaikutat siltä. Mut sä olit Joo. kiusaaja. Ei, no siis... Tykkäsit pelleillä sellainen, tiedätkö? Joo, no siis mua niinku yritettiin kiusata, mut mä en Ne ei tiedä onnistunut otiks mä siinä. mä en tiedä otiks mä niin voi olla, että mä olin sit ite kiusaaja niinku, mut mä tavallaan se oli vähän semmoinen survival of the fittest, koska mä olin oikeesti goofy äijä. Mä olin silleen lyhyt, pyöreä, tosi kimeä ääni, pitkä takatukka ja sitten kun mun mutsin neon vihreä, pinkki, sinikeltainen tuulitakki päältä. Sä et säästely yhtään. Ei, niin tiiäks mä olin niinku the target. Joo, Mut sit sä olit mun silleen- comebackit oli sairaampia. Sä olit se äijä. Joo, siis ei mulla pystynyt, tiiäks mä, Niin. se oli mahdoton. Se on ihan vitu jees. Mulla Sä on olit se äijä, joo. Kyllä mä niinku, jos just heijastelee tähän, kun on kasvanut ja aikuistunut, että varmasti on niinku kyllä, kun mä oon ollut niin suulas ja semmonen läpäheittäjä, niin joku on varmasti kokenut mut kyllä kiusaajana. Okay. Mutta en mä oo ollut mikään semmonen systemaattinen, tiiäks, että Joo. niinku, et, kun on semmosia just, että jätetään tää nyt porukan ulkopuolelle tai jotain, tiiäks, niinku sosiaalisesti pilataan tää äijä tai jotain, eikö mulla ole ollut vaan semmoista, mitkä nois vittu kengät on, bro, tiiäks, ja sit kaikki nauraa. Niinku, Sä et oo tarkoittanut oikeesti pahaa. en tai silleen, että se olisi mitään vaan ihan minä päivänä vaan kuka vaan voi olla. Se on randomi. Niin, Jep. tai silleen, mut You niinku, never know when it's coming. niin, mut jos on jotain vaikka peruskoulusta ja on jäänyt kaiveleen, niin pistä mun DM tai jotain, koska legit mä en oo niinku, mä oon vaan koittanut selvitä. Niinku. Todella. Ja mä oon hakenut just validaatio siitä, että mä saan ihmiset nauraa. Ja sit ehkä just kun mä oon ollut niin goofin näköinen äijä, niin sit mä oon niinku tavallaan vitsaillut itestäni ennen kuin kukaan muu ehtii vitsailla musta. Okei, You se on know? semmonen niinku muuri vähän. Niin, Joo. semmonen defense. Kyllä. Jos sä nyt tästä pöydästä sanoisit, että joku on ollut kiusaaja, niin kuka se olisi ollut sun mielestä? Paskäjä. En mä sanonut mitään. En Mä mä sanoin tiedä. mitään. Siis se tosi moni niinku kiusaaja on ollut joskus kiusattu, tai niitä on Niin. kotoa kiusattu tai mitä ikin, ja sit se switchaa niinku just jonkun tutkimuksen mukaan, jos sanotaan, että sua on kiusattu yläkoulussa, ja sit sä menet lukioon, ja sua ei kiusata enää, niin susta helposti kääntyy kiusaaja. Okei. Et tiiäks se niinku, Jaa. no mut me kasvataan Niin, se siellä on- koulussa, se on- tiiäks, se se on- on se vähän on. semmonen eläintarha. Mut Kyllä. niinku jotkut, siis on kans semmosia niinku kiusaajia, tiiäks semmosia sairaita. Niin. Silleen, että jengin niinku elämät menee piloille, niinku tiiäks, aikuisella elämällä. Vitun niin. En mä tiedä, oliks meillä oli vähän just se littoisis semmonen, tiiäks,
Onko se niinku... No se on vähän silleen, että me ollaan pompittu heinäpaalien päälle. Ei se nyt oo mitään full maaseutua, koska mä oon kesäni viettänyt kyllä niinku full maaseudullakin. Okei. Mut silleen kyllä jengi tuli, niinku pari jengiä tuli traktorikouluun. Et ei se niinku tiedä. Joo. Lanne. Ne maksaa muuten ihan vitusti. Ne voi maksaa joku 100 kiloa. Millaista? 100 Joo, kiloa? joo, bro. Eli jengi tuli foreign. Siis jengi flexas. Se on semmonen Jengi tuli sieltä driftaa. Siis musta semmoset kunnon traktorit voi olla jotain 100k. Tiedätkö kun niillä voi vetää vaikka jotain... Joo, jengi tulee siinä. Mitkä renkaat sulla siinä? Nää tämmöset 46 sieltä tuumaset. Ootko mun kannossa osi ees, tiedätkö? Mulla on deep kysymys. Deep. Kaikille vai mulle? Ei, mulla on sulle. Sulle, joo. Mä target. tiedän, että ei tän. Mut mikä on Jumbon elämän tarkoitus? Et sä tiedä mun elämän tarkoitusta. Sun elämän tarkoitus? Kasvaa pidemmäksi. Joo, aika läpi. Se eikin tapahdu. Tää on sellaisia. Tai silleen, että tiedätkö, mitä... Anna siinä miettiä. Onko se elämän tarkoitus liian nyt vähän vaikea? Sanotaan, mikä on sun elämän päämäärä? Tai silleen, niinku, mitä sä haluut niinku, saavuttaa? Voit vastaa kumpaa tahansa kysymykseen. Kumpi tuntuu nyt helpommalta? V10, Audi R8 ja järveen tai merenrantaan. Rantatontti, broidi. Rantatontti. Tuo on päämäärä. Mut mikä, mä haluan tietää elämän tarkoitus. Joo, ei, se oli vähän niinku puoli. Mut siis facts, mut niinku silleen, en mä oo tommonen häijä. Velatkaa vuosi. Mä oon noin pinnallinen. Velatkaa vuosi. Niin. En mä tiedä, mä jotenkin... Niin, nyt varsinkin... Mä voin aika hyvin omissa nahoissani, mä oon tehnyt ihan vitusti duunia se eteen. Ja niinku testannut omia rajoja. Ja ollut henkinen ja just meditoinut ja miettinyt elämää ihan vitusti. Ja nyt mä en enää edes jaksa. Tai niinku... Mä en edes oo jaksanut puhua mitään diippejä kenenkään. Mä oon vaan niinku sit ollut vaikka pää kiinni. Vaikka ennen mä olin aina se, jonka piti olla jotenkin niin diipeissä ja näin. Ja sit mä oon just huomannut tässä, kun mäkin postaan TikTokiin jonkun teaserin tai jonkun, ja sit jengi tulee haukkuu ihan paskaksi. Tai jossain, missä jodeli käytetään. Vittu, ihan paskaksi. Siellä, niinku, ja just niinku, muut artistit, ne on mun frendejä. Mä näen ne mun frendeinä enkä artisteina. Ja mitä joistain niinku, mä oon saanut screenshotteja just, että miten niinku jostain puhutaan, niin ihan sairasta, että kuin huonosti jengi voi tällä hetkellä. Ja varmaan just koronan jälkeen ja nyt niinku ihan himmeet kaikki korot tai inflaatio. Mä ostin kirsikkatomaatteja, tänään maksoi 5 euroa. Mun lasagne maksoi joku vittu 55 euroa, tiiäks? Tai 5 euroa kirsikkatomaatti. Niin, tiiäks, jengi voi huonosti, niin ehkä mä haluisin... No siis jos mä voimaan tosi huonosti jossain vaiheessa, niin sitten voi olla vaikea, mutta niinku just tuoda lämpöä ja niinku iloa ja just positiivisuutta. Ja sit mä oon vähän just tämmönen löysä ja just... Löysä kuin räkäkrimmi. Pakko bro, tiedätkö? Mut niinku mä oon suvaitsevainen ja vastaanottavainen. Ja sit jos joku on perseestä, niin mä call outtaa se. Tai jos jollain on... Niinku, jos mä oon hassultuulella ja jollain ei oo hauskat vaatteet, niin se saattaa saada joku kommentti. Tiiäks, mulla saa heittää kans. Niin joo, tai bro, tiiäks. alus kun mä sanoin, että reilu ja luonnonläheinen, kuulostaa vittu hyvin sua. Niin. Et sä avasit niitä vähän niinku. Mulla, tiedätkö? Mut sitä mä haluaisin tuoda. Facts, niinku, mä hiffaan. Toi on niinku... Jotain lämpöä ja valoa maailmaa. Jep, toi on niinku hieno tarkoitus elämälle. Et niinku toi niinku käytännössä itsekään vastakohta. Tietyllä tapaa, että sä niinku teet itsestäsi täyden ja sen kautta sitten vähän niinku parannut maailmaa. Niin, tai mulla oli tavoitteena mä halusin tehdä tätä. Mä haluan, että mä voin mennä studioon ja olla luova ja tehdä taidet. Ja vielä mielellään tehdä joskus jonkun taideteoksen, mikä tullaan muistaa aina. Ja niinku sillä sitä kautta vähän jättää mun jälkeen. Ihmisellä on joku vitun tarve saada joku patsas johonkin torilla. Me ei tiedä miksi, mutta meillä vaan ehkä vähän on semmoinen. Että sit kun me kuollaan, että meistä edes vähän jotain jäisi. Vaikka se on maailman turhin paskaa. Mutta meillä kuitenkin nyt on se, ei jaksa taistella sitä vastaan. Ja sit mä rakastan niitä keikkoja ja näin. Ja sit jos joku oikeesti niinku rakastaa nähdä mut ja rakastaa mun musiikkia, niin mä haluan niinku antaa sen lämmön ja rakkauden. Facts. Ja kun mä voin hyvin. Tää oli se, mitä mä halusin tehdä. Ihan sama, oisiks mä sit halunnut olla jalkapalloilija tai lääkäri tai mikä niinku...
nyt mä voin niinku elää, niin musta on tosi kiva tuoda jotain iloa muille. Koska mä voin hyvin niinku täällä. Mä saan olla yrittäjä ja tehdä taidet ja... Tuo on natsaa. Tuo on niinku se juttu. Mä mietin vielä, tietsä, että kun sä oot artisti, teille tulee kaikki oikeesti paskaa. Vitusti kaikkea paskaa, niinku haters ja kaikenlaista. Ja jotkut haastattelijat kysyy jotain ihan hulluja kysymyksiä, mua ahistaa tääkin, siis kaikki nämä podcast-jutut ja nää, tiiäks, vähänkin sanoo jotain tai just sillä vähänkin nojaa liikaa näin, niin sit jengi. Heti niinku etitään silleen. Mä muistan tän näin ja silloin tää oli niin helposti lähestyttävää ja nyt se on vaan ihan vitun kusipää. Wow. Mä en oo oikeesti. Niin, tai sit niinku, mä saatan käydä läpi jotain. Niinku toi, miten mä näen, kun mun frendei haukutaan vittu, tiiäks, Iltalehden jossain kommenttikentässä silleen ihan paskaksi niinku. Maxki nyt antoi se Emma-puheen. Jep. Mä nauroin himas vaan, bro, äijä hyvis! Mut sit mä näin jotain Iltalehden kommentteja, mä oon silleen, tää ei oo tiiäks tää on niinku mielisairaus. Jengi voi näin huonosti. Niin sit ei mun tee mieli olla ton kohde. Niinku ihmisellä varmaan joku suojelusvaista. On, totta kai. Niinku, siis, of course se myy sellaista, että ne tekee mut eiks ne niinku mieti sitä vähän pidemmälle? Uskot sä? Koska te ootte artisteja, miettiis ne oikeesti, että artistit on koneita? Että niillä ei ole mitään tunteita tai mitään? Vähän niinku, no artisteja ei pidetä vähän niinku ihmisenä. Tai enemmänkin silleen, että unohdetaan, että artistitkin on ihmisiä. Niin enemmän siinä on se, että se jää just joku Seppo 5-3 kommentoi Iltalehdessä. Niin. Tai sit, että se näkee mut, ja sit se niinku tajuu vasta, kun se näkee mut. Että niin, jep, sä oot kanssaelijä. Että siinähän sä oot S-Marketissa ja tiiäks. Sulla on vähän huono päivä, perkele. Ja sit se voi olla, että se loppuu, mut me ollaan tiiäks... Tällä hetkellä mä oon vaan nimi. Tai Sex Main on vaan nimi, jonka ne näkee. Ja sit niillä on paska fiilis, korot on noussut ja sit ne on... Tämä perkelee löysä, saatana, housut ylös poika, tiiäks, ja sit niinku purkaa sitä pahaa oloa. Ja sit kun se näkis Max on maailman ihanin, niinku sydämellisin ihminen, näkisit sen jossain, saisit vaan sillä, että sun tulisi varmaan vitu paha mieli sillä. Mä oon kommentoinut tuolla Iltalehdessä. Mutta en mä nyt jaks kaikkiin mennä tiiäks kättelemään. Facts, bro. Mä oon se sama jätkä muuten edelleen. Kyllä. Kela se menee ykkin siellä luotelle. Terve! Mut mä oon just sanonut, että jos musta vaikka puhutaan jodelis, niin frendeille, että älkää lähettäkö mulle niitä. Niin en mä halua nähdä niitä. Se on parempi sellainen pitää vähän vaan fuck it, ja kun jengi purkaa huonoa oloa. Joo, bro. Siis se on totta. Et ota sitä niinku henkilökohtaisena ja yrität pitää vaan poissa. Koittaa vaan. Jos ei sitä näe, niin ei sitä mieti. Joo. Mä oon miettinyt kans silleen, että jos meillä tulee esim. Sanotaan meidän YouTube-kommentteihin tulee joku hate-kommentti tai joku semmonen paskakommentti. Ja mä oon miettinyt joskus, kannattaako mun jättää se sinne vai ottaa se pois? Toskin just pääsee vähän siihen business-puoleen, että jos ei susta puhuta paskaa, tai jos ei kukaan vitun intohimoisesti halua murhata sua, niin sä et oo osunut siihen hermoon. Kyllä. Eli jätä nyt muutama edes, mutta jos siellä on joku, jos siellä on jotain rasistista paskaa, niin otan ne pois. Ei se nyt oo kiva kenenkään. Ei se oo. Mutta jos siellä on joku vittu nää äijät. Ei, mutta siis se olisi silleen, että kritiikki. Jos siellä on oikeesti intohimoa sua vihataan, niin jätä se sinne ja kiinnitä se siihen ylös. Ja anna kaikkien nähdä, että mä oon näin kova äijä. Että joku omistaa sen ison palasen aivoista omisti tähän. Tiedätkö mikä myös esimerkiksi, kun sanoit rasistisia kommentteja, tiedätkö? Kaikki on miten sä itse otat sen. Mä vaan nauran, mä sanon, herää oikeesti, tiedätkö? Joskus, tiedätkö, vaikka se on kuin rasistista, mutta jotkut on niin luovia, ne heittää niin hyvää rasistista läppää. Sala on tosi iso rasisti kurdeja kohtaan, mutta se on luova äijä. Mut siis mä kuulen joskus jotain semmosia rasistisia. No ei, et saa yleisesti. Sä oot vaan onks sä niin sä oot niinku kurdia? Sä oot rasistinen niinku. Ei missään nimessä. Johnny Basha ei. Me niinku pelleillä tää ja haukkuen kaikki. Siis periaatteessa nää haukkuu, mä haukkuu niitä takas, tiedätkö? Joo. Mut siis mietin vaan, vaikka se on kuin väärä, se on rasisti läppää, mut jotkut on vaan niinku osaa muotoilla ja yhdistellä. Heittää semmosia kombinaatioita, että sä oot silleen, että vittu. Välillä niinku se, mitä heitetään friendien kesken.
esim. Mulla on paljon somppufrendejä. Mitä niinku rasistista vitsiä me ollaan toisiin heitetty kohtaan. Sitä ei voi sanoa kamera edessä. Ei voi. Joo, siis siinä on just niitä nyansseja. Just. Musta tuntuu just, että tosi usein just somput kurdit vittu mitä settiä. Sieltä tulee. Sit siinä on vähän silleen white boy silleen, voinko mä, en mä ehkä vittu kuitenkaan. Maailman hauskimpia juttuja tulee. Ja just niinku kulttuurieroista. Mä rakastan niitä just silleen, kun joku sanoo mulle, että tiiäks, mä laitan suolaa mun ruokaa. Sit se on silleen, onks sä ihan varma? Kestäks sä ton, tiiäks, mausteen määrä? Tai tiiäks jotain? Mausteen määrä, god damn! Tai joku sanoo, että white people, tiiäks, are allergic to seasoning vähän niinku. Jep, just sitä. Maailman hauskimpia juttuja. Let me cook a chicken. Onks Jumbo ikin maistunut banaaniriisiä? Joo. Oh, certified. Come on, man. Brody. Mä oon ollut tiiäks Angela. Joo. Jelotelli. Angelo Jelotelli. Angelo Juma. Oisko? Angelo mä tiedän. Se on somali, eikö se oo? Etopialainen. Afrikka. Joo. Jostain sieltä. Jollof vai? Se on jollof rice. Angelo on niinku... Mä tiedän vaan, että se on Jelotelli on se Instagram-nikki. Ei. Se on mun homeboy ja sit se kokkas meillä niinku silleen authentic. Okei. Syötiin käsiä. Syötiin käsiä. Millainen kokemus on syödä? Sairas. Joo. Kunnon tiiäks. Ja sitten yksi iso lautanen. Jep. Ja sit kaikki syö. Trauma. Mulla on trauma siitä. Joo, mut se on niinku se on kulttuuria tälleen. Mikä trauma? Brody. Sit kun sä näet se yksi kaveri. Se tekniikka. Ei se tulee täältä, se tulee aina sivusta. Yksi taas se kulma se yksi kaveri tekee. Kato, koska me oltiin kerran syömässä. Sit siellä oli just se kaveri. Meillä on kaikki se iso lautanen. Tähän kaveri tulee. Mä näen tän kaukaa. Teki tälleen. Ankara messi. Ja sit kun se tekee sen, se tekee tää kautta. Pointti, se pistää kaikki suuhun. Sit sinne joku puoli kiloa paskaa siitä vekkiin. Taas silleen, ei joo, you're ruining it. Come on. En mä edes kämpää vedi. Mut joo, otetaan... Sompuriisi, jos on somalian riisi. Somalian riisi ja banaani. Tuo on banger. Toi on sairasta. Tosta mä en oo ihan varma, että onko se niinku... Siinä oli tiiäks vähän kaikkea. Okei. Siinä oli... Mut se ei ollut mikään semmonen chiquita banaani, vaan se oli semmonen tiiäks... Se on plantain. Juhveli banaani. Se on joo, se on plantain. Se on. Tiedätkö mitä? No. Tehkää mulle... Äijä, mä tuoda sulle, joo. Tuoda sulle. Sompuriisi, lihaa, banaani. Porukka fiksaa sulle. Mielellä. Me fiksataan ja katsotaan. Toi selvii Lifehingissa myös. Mä voin tuoda teille makaronilla. Let's go! Ja sit syödään näin. Kela makaronilla tekee tälleen. Äijä, tois kyllä sä joku Lifehing tasting with Jumbo. Käydään nopea kulttuurireissulla. Mut hei, meillä aika alkaa loppuun. Niin tässä on tehdään semmonen would you rather, tiedätkö, kysymyshomma. Okei. Tappelisitko gorillan kanssa joka viikko ja sä tiedät, että sä selviit siitä, mutta sä et tiedä milloin se hyökkää? Vai puhut jokaisen ajatuksen ääneen? Eli sä kuulet stadin Aleksanterin kadulla, sieltä hyökkää gorilla sun kimppuun. Bro, kyllä mä puhuisin jokaisen, koska tiiäks, jos sä oot elänyt ikin stressinkaan, niinku jatkuva niin se ei oo kiva. Mä menisin johonkin mökille ja olisin siellä pärkele, havupuuta, saatana. Ei gorilloi. Kela SL jossain jonossa. Siinä on joku mun mielestä Vittu liikkuu sitä nopeaa. Tai kirjastossa. Miksi vittu tää on näin hiljasta? Kela kirjastossa olla, miksi tää on näin hiljasta? What the fuck though? Mä ottaisin gorillan mieluummin. No, Joo. Aleksanterin kadulla anna mulle turpaa mieluummin. Mut oliks toi viikoks gorilla? Joo, kerran viikossa. Viikoks gorilla? Vai... Tää diskusio ei toi veri. Eikö se ollut niinku kerran viikossa ja sit sä et ikinä tiedä milloin sulla on? Sä et tiedä milloin sä saat turpaa. Eli koko loppuelämä. Joo, kerran viikossa. Sit tiedätkö sunnuntai, jos sä ei oo tullut, sä vaan tiedät. Ja miten se toimii? Sä oot himas ja sit sä oot vaan silleen 5 vai 12 kuuluu pimpausta. Ei vittu.
Sit se on siellä bricked up. Ei silleen, että just silloin sunnuntai 23.59 silleen, no niin. Oh shit, here we go again. Mut tiiäks, sit vaan, kun sit se, eikö se, jos sä puhut jokaisen ajatuksen, eikö se diagnosoida sit niinku Touretteksi? Melkein. Periaatteessa, mutta Niin. nyt tää on niinku 100%. Joku kävelee, sä silleen, vittu kun on ruma takki. Joo. Mut sit vaan vois ehkä jotenkin meditaation avulla ohjelmoida itsensä vaan tiiäks miettii. Tiedät, siis kaikki kansillaat ittees. Mä otan turpaa ainakin. Pitäisikö tehdä outro Turpaa. tässä välissä ja voidaan mun mielestä jatkaa? Kyllä. Otetaan se. Kerran viikossa sulla album release party. Se gorillakaan. Se on paskataan vaan. For no reason. Se vaan tuut. Sä avaat ovessa sanot. Vittu taas. Tai keikalla. Keikalla. Anteeksi. Mut nyt tässä tapahtuu jotain. Mulla on tämmönen juttu. Tää käy joka viikko. Joo, ei mitään. Mut sit sä voisit Pienet tavallaan, mieti jos sä näet jotain ihmistä joka viikko. Teistä vois tulla silleen homeboys pikkuhiljaa. Te love hate relationship. Joku päivä, tiedät, sä otat 13 viikkoa turpaa, 14 niin sä annat vähän, tiedät sä. Niin ja sit te alatte käymään kahvilla joka hetki. Kerran kun mustaa kahvi sun. I'm a beat your ass today. Se puhuu jamaikalaisesta laksista. Oja se pussy hot. Me gonna bitch your pussy clap today. Sä oot silleen, I mean we good friends, but you know what's happening after this. Onko jos se gorilla ois silleen saman pituinen ja painoinen kuin mä, että se olisi tiiäks fair fight, niin sit mä ottaisin se. Mut jos se on niinku gorilla, niin mä otan ne ajatukset. Mut jos se on semmonen pieni vitu, tiiäks semmonen Wannabe gorilla. Niin, wannabe gangsta. Yrittää olla kova. Junior. Ettei sit tiedä vittu paljon. Mä nauran kun mä löysin ton kysymyksen. Ei vittu tää. Sä tiedät koko sulla vastaan. Jaa. Fuck it, let's go. Tai silleen mieti, sulla on ollut huono päivä. Sä oot silleen, vittu Älä mennään. vittu pure, tiedätkö? Älä vittu pure. Ei hitto. Mut joo. Onks tää nyt tää tässä vaan? Onks äijällä mitään sanottavaa enää? Joo. Mitkä fiilikset jäi tästä podcastista? Tosi kiva, kyllä musta me päästiin alkuun vasta. Joo. Me vasta päästiin alkuun, mut nyt meillä aika tulee vastaan. Tää on ollut kyllä jees, et jaksaisi koko Ai loppuilla. tasalta pitää lähteä. Joo. Ei Harmi. tässä ole mikään Fuck kiire. Se et tuu Fuck it, say it to Ei, me. mut siis Fuck it. mitä äijä kelas nyt? Mitä on tän vuoden bucket listissä? Riisi ja banaani ja liha, se on Kyllä, pussa. joo. Se on pakko. Taste. Ei, sano vaan Ja päivä. muutenkin vois testaa niinku Siis se on tosi paljon siistiä. kaikki ruokia. Mä oon kyllä nyt testannutkin kaikki. Me just tehtiin lasagnea wifin kanssa tänään. Ja Nice. Ai vittu. siitä tuli hyvää. Ja Oot sä ikinä käynyt Puhoksella? Oot sä käynyt itse Helsingissä? mä itä Helsingissä. Mut siellä Puhoksella? En mä Puhoksesta. Se on Kulttuurikokemus. makujen maailma, bro. Se on niinku uusi. Sä meet vähän niinku... Mikä on Puhos? Puhos on niinku ulkomaalaisten vähän niinku kauppakeskus. Tiedätkö? Täällä Itiksessä. Itiksessä, joo. Se on periaatteessa ollut, se on ollut kauppakeskus back in the day. Se oli... Mut sit perus kaikki, alkoi ostaa niitä tiloja ja kaikkea, niin siellä oikeesti, bro, somppusafkaa. Eikö siellä kurdisafkaa? On siellä. Irakisafkaa. Siellä on kaikkea. Se on käytännössä Itiksen kauppakeskuksen vieressä. Joo. Kyllä mä oon tosta kuullut, joo. Se on, tiedätkö, se on saanut vähän bad press, mut oikeesti se on niinku... Sairas safkaa, Se on bro. ihan kiva mesta, tiedätkö? Juu. Mut voi tuntea olonsa turistiksi. Ei haittaa vielä. Se Joo. on Mutta se iteskin on hyvä. Ja mä olin siellä leffas Itiksessä Leijasalis. Joo, mä tiedän sen. Joo. Lux. Oh, joo. no. Se oli kyllä sairas. Mä tiedän, että se on Ja sairas. Itiksen Fafas on paras Fafas, missä mä oon käynyt. Nice. Se oli ihan kuin eri kuin se Kallio. Se oli ihan kuin mä olisin mennyt eri ravintolaan. Mun friendin porukat itse asiassa pyörittää sitä. Oikeesti, kerran terkut, se hullu. Kerro totta kai. Kyllä. Mikä on... Ei, sano vaan. Voisi tehdä rehellisesti makujen maailma. Sellainen jakso vaan, missä porukka testailee erilaisia paikkoja, tiedätkö? Joo. Olkoot vittu burgerit tai olkoot jotain itämäistä safkaa, tiedätkö? Kyllä. Sellainen niin testaa kaikkia paikkoja. Makaronilaatikkoa myös, tiedätkö? Mitä äijällä on tämän vuoden bucket listissä? Bro, rehellisesti Meidän pitää mennä reissuun kyllä. Päästä kouluun.
Koulussa. Bro, mä haluan tehdä leffan. Ja mennään sisään, mutta... Tää ei tuu sit, Hamsa leikkaa tää pois, mut Mä oon hakenut oikeustieteelliseen yliopistoon. Sä pääsit. Jo 3 kertaa, tänä vuonna 4. kerta. 3 toden sanoo, 4 toden sanoo. 4 toden sanoo. Perus. Kyllä jos mä olisin saanut päättää, niin kyllä mäkin olisin ottanut varmaan välivuoden. Tai silleen, että no vittu, vaikea saada. Se on Jos hauskaa, mä ois kun... näin vitu hyvä, että mä oisin päässyt ykkösellä, tiiäks, maailman parhaaseen kouluun. Ei. Itse asiassa mä en päässyt. Se on aina yliopisto. Se on aina Tää akateeminen. Tiedätkö mitä Fisus sanoo? Fisus sanoo, eiks niin sä oot vittu yliopistossa? Sano tälle suoraan. Joo. Haluatko sen ihan normiversio, mitä sä sanoo? Tiedätkö te, miksi mä oon näin lyhyt? Mun osakesalkku on niin painava. I stand on my money, I'm 6'6". Lucia hauska. Mut en mä päässyt ekaan yrityksellä. En mä päässyt ekaan yrityksellä. Joo. Mä pääsin. Se on hauska juttu, että... Mihin sä hait? Tradenomi. Okei. Mut sit sä et mennyt siihen. Mä olin 3 kuukautta sit mä drop out. Sä oot college dropout. Sä et Onks te käynyt inti? Joo. Sä oot käynyt inti myös, eiks niin? Missä kävit? Säkyläs. Pori. Naa. Joo, mä oltiin siellä lopussa. Joo, mäkin olen vekaralla, tietsä, parikin viikkoa, tietsä. Tää on vetänyt osamaksu inti. Joo, osamaksu inti on leija, bro. Mitä hemmettiin? Vähän väliä käy siellä, vähän väliä käy pyörähtää ulos. Joo, bro. Mut sekin on reisti, vaikka mä en esim päässyt 3 vuoteen ja nyt on 4. vuosi. Tää vuosi kyllä mennään sisään, mut mä oon tosi kiitollinen siitä, että mä en päässyt. Se avasi niinku ovi niin paljon parempiin juttuihin. Tai niinku mä oon kiitollinen siitä, että mä en päässyt, koska mä sain semmoista kokemusta, mitä mä en ois välttämättä saanut, jos mä olisin mennyt sinne kouluun. Jep. Joo. Lähinnä niinku... Sä ootte kuullut sen se kiinalainen miestarina, että se Rich Kid Boyland vai? Sen poika löytää jonkun hevosen ja sit joku tulee sanoa, että onneksi olkoon sun poika löysi hevosen. Sitten se hevonen murtaa sen pojan jalan. Just näin. Sitten kaikki on silleen, että ikävä, että sä sai. Ehkä tässäkin on jotain hyvää. Niin silleen, tiiätsä, niinku aina jossain on jotain hyvää. Ja mäkin, tiiätsä, nyt kun mä sanoin äsken, että olisi pitänyt pitää välivuosi, mutta tää vuosikin mä oon oppinut niin paljon itsestäni, tiiätsä. Jep. Miettikää, jos Mehmet olisi nyt mennyt kouluun, tätä ei olisi ollut Lifeinkästi ei olisi ollut. Ja se mitä me edes tuli Lifeinkästiin... Älä vittu jaksa. Tai! Oikein, nyt ei sanoa. Se on sala. Tää ei vitti sanoa suoraan. Se on sala. Mä teen yhtä podcastia. Mä haluaisin tulla kokeilee. Tuo auttaa meitä. Mä sanoin, mitä vittu auttaa? Mä sanoin, okei, tiedätkö, fuck it. Mä olin vaan fuck it, why not auttaa, tiedätkö, koetaan kaikki. Jotenkin mistuu siis selittää podcastista. Mä oon vittu confused. Eka jakso tehdään. Sitten mä kysyin siltä, mikä tää on, tiedätkö? Joo, tehdään podcast. Ai mä oon niinku messis. Jep. Joo. Tiedätkö, siellä piilosti, tiedätkö, kertoo koko homma. Toi kuvaa hyvin, koska Hamsa halusi tosi pitkään tehdä tätä. Joo. Niinku podcastia ja sit kun se niinku rohkaantui siihen. Rohkeni, varmaan oikea sana. Rohkeni puhua siitä. Ja sit käytännössä mä olin silloin opiskelemassa just pääsykokeeseen, kun Hamsa tuli, mentiin kävelylle. Sitten se avasi tämän asian. Ja käytännössä podcastin kautta me myös Salahin kautta tutustuttiin. Mä toivon teille kaikki. Kyllä. Sitten saatte Sitten se saa vähän flygy. get your money up, not your funny up. Yhteistöitä ja merchia ja tiiäks, hyviä juttuja. Ottakaa tiiäks kans jotain vieraita, jotka oikeesti tietää jostain ja on lukenut jotain ihan vitusti ja sitten tulee kertoa siitä, tiiäks, valaistaa nuorisoa. Ja Mikä oli sun teillä se, mitä te opitte tuosta podcast-hommasta? Oliko teillä jotain, että teitte alussa väärin, sitten korjasitte, että asiat meni paremmin? En mä tiedä, musta kun me aloitettiin, niin se oli niinku se. Okay. Ja sit kun sit tuli jotenkin vakavaa ja semmoista. Et yksi väärä liike, niin kaikki menee vituiksi ja kaikki. Se oli silloin alkuun, se oli tosi semmoista vapaamielistä. Oli. Jos joku, se olisi ehkä neuvo just, että niinku, älkää lukeko mitään kommentteja ikinä tai kuunnelko ketään. Ja olkaa vaan niinku aitoi itsejänne, koska se on se. Sitä jengi haluu kuulla. Kyllä. Toi sale kuulostaa rehellisesti loppumaisilta, broski.
Kello hittaa 0000. Hiffaat sen meinaat. Kiitos kun jaksoit kattoo tähän asti. Kiitos katsojille ja Katsojille. Jambolle. Kiitos Jambolle. Kiitos kun tulit. Mulle tää oli vielä jotenkin niinku spessujakso, koska mä oon low-key fanboy ja niinku kuunnellut sun musiikkia. Ja tää oli ihan vitu, jos mä ootin innolla. Mä olin pari viikkoa keskusteltu. Okei, no sekin käy. Mut Jambo fanboy kuitenkin. Jambo fanboy, kyllä. Mut siis joo, tää oli vitu siistiä nähdä ja kiitos kun tulit. Jep, ja me toivottaa sulle kaikkea hyvää jatkoa. Tää ei oo se loppu, ei. Meillä on se Banana Reels juttu. Meillä on varmasti tähän jatkoskin. Joo, sit pistäkää hommat. Pistetään kulttuurimatkalle tonne Puhokseen. Ja sit joka jakso ei vieraita vaan, tiiäks, tehkää itse jänne. Pakko. Joo, totta kai. Kiitos tästä, sala kuuntele. Mua vaan lyö ihan liian itsepääni joskus. Mut sekin mä tiedän, Ei mitään hätä. Ei tehdä tolleen joskus, tiedät. Jos et oo tilannut kanavaa, niin perkele tilaa. Miten sä ei oo tilannut vielä kanavaa? En mä tiedä. Kyllä sen pitäis olla tilannut. Kyllä se on tilannut. Kelaa sitä. Kyllä se on tilannut. Kyllä silleen tiedät sä, et ei... Kyllä se on tilannut, kuulostaa ihan kilsoibi. Siis oikeesti. Kiusoi, menkää kuuntelee. Menkää kuuntelee, koko kesä kuunnellaan. Peace. Meillä vielä. En oo syönyt viisoi. Wow. Ollaan koodissa, Life in Cast, out.